Kun me alettiin suunnittelemaan tätä meidän uutta kotia ja päätös tästä rakentamisesta vahvistui, niin meille oli kaikkein tärkeintä se, että me pystyttäisiin rakentamaan oman näköinen koti, jossa oli sellaisia ratkaisuja, joista olimme haaveilleet jo vuosia. Honkarakenteen valitsimme talotoimittajaksi, koska Honkarakenne pystyy toimittamaan haluamaamme painumatonta kuusihirttä. Honkarakenteen toimitussisältö jousti myös meidän projektimme tarpeiden mukaisesti. Yksi tärkeimpiä asioita oli rakentaa massiivipuukoti, jossa olisi isot ikkunat sekä hyvä valaistus. Lisäksi meillä oli haaveena erillinen puulämmitteinen pihasauna. Usein ulkosaunan löylyssä pysähdyn miettimään sitä, että miten onnellinen mä oon tästä kaikesta. Koti on vastannut niihin odotuksiin ja unelmiin, joita perheenä haaveilimme. Me vietetään paljon aikaa olohuoneessa yhdessä, jossa on ilmava huonekorkeus. Olokeittiössä on yhtenäistä tilaa, josta avautuu isot ikkunat useaan ilmasuuntaan. Talviaamuisin saatan kulkea vaan tilasta tilaan ja ihastella kaunista valoa, joka virtaa sisään eri ikkunoista. Joskus kun palaa kotiin muutaman päivän reissun jälkeen, niin vastassa on tuoreen puun tuoksu. Siitä tulee jotenkin erityisen kotoisa fiilis.